Sitten jos alat kalaa, että olen nyt tänne sitten lähden pois. Mitä? Alat kalaa, että olen nyt tänne lähden pois. Ei kun mulla on semmonen oksuttava etovalo tänään. Thank you.
Ja. Tänne.
Thank you.
se ylkiä. Niin. Tulee vaikeasti paikassa siinä. Niin. Ei vaan niinku... Ensi paikalle! Hei! Vielä vilsi jaksaa vähän aikaa. Okei. Tattari on vaihtunut. Tää kyllä ihan uusi Mario. Laadissa Mario. Tää on uusi. Tää on uusi. Tää on niinku... Ei hyvin. Eikä viinu tarvitse. Nyt kyllä menee sun jalat. Ajaa tuo. Niin, eikö se ole hyvä? Joo. Oh,
2523. Joo.